Mitä siihen itse työstämiseen, että sen saa sen selkärankaan, niin mitä siihen sitten tulee? Onko se vaan niin kuin toistoa keikka keikan perään vai? Kyllä, ja sitten se voi purkaa paperillekin ja koettaa tiivistä. Tiivistäminenhän on yksi, mitä ei voi niin kuin korostaa tarpeeksi. Että aina vaan tiivistä. Ja tämmöisessä niin kuin jälkikritiikissä, että jos kollega näkee mun jutun, niin silloin niistä kollegoista eniten hyötyä. Sitten ne voi nähdä jotain, mitä minä en nähnyt, niin ne antaa hyviä vinkkejä, että joo, koska se tuoli liikaa ja tuo ei ollut hyvä. Mutta kun mä itse sen keksinyt, niin mulla menee aika monta esityskertaa siihen, että mä oivallan, että, tai hyväksyn, että vaikka mä oonkin se itse keksinyt, niin se voi olla ihan paska juttu.